Jaana Saarinen, miten esiintymistä kannattaa harjoitella? Sun kysymyksessä olikin jo se sana harjoittelemalla. Harjoitella harjoittelemalla. Porukassa, jolloin ongelmat saadaan pilkottua pieniksi, niitä voidaan käsitellä, niistä voidaan puhua, voidaan katsoa maneereita, tapoja, jotka on hyviä, jotka on huonoja. Ja harjoitella ylipäänsä, käydä päässään läpi, mihin on menossa, mitä on tekemässä, miksi mua jännittää, millä lailla mua jännittää, miten minä saisin itseäni ilmaistua isommin, minun omalla tavallani. Kenen pitäisi harjoitella? Meidän ihan kaikkien. Ihan joka ikisen. Minun kaikkien. Koska jokainen kerta on aina uusi kerta. Vaikka mä puhuisin samasta asiasta, niin se on kuitenkin uusi kerta uusille ihmisille ja uudella tavalla, että mä saan itseni innostumaan uudestaan. Ja kun mä innostun asiasta, niin silloin se vähän se jännittää siitä kaikkoa. Ja jännittämisen poistamiseen on myöskin paljon monia muitakin tapoja, jotka voidaan etsiä sitten vaikka yhdessä. Jännittääkö itseäsi? Tietenkin jännittää, mutta siitä mua ei jännitä halvaannuttavalla tavalla, vaan mua jännittää sillä lailla, että on jännittävää, jolloin siitä tulee sellainen vähän sellainen lisäkipinä siihen mun esitykseen, että mä myöskin voitan itseni ja voitan sitten sen yleisön puolelle, niin että mä saan siitä vaan semmoisen lisäpotkun.